Yhteistyössä Suomen Luustoliitto. Kotimaisen kalan mestari on Kalaneuvos. Eliksiir suosittelee Salla. Yhteistyössä Eden Red, liikuntaetujen mestari. Nyt saa muuten lähikuva. Ei miten mahtuu, kun tää kyllä papin kanssa. Oottiko urheilu ennen Porohon kanssa? Sepe on kuule sen verran kätevä, että Laurikin pystyy lenkkiä ottaa. Sepe vähän niin kuin koiran mukaan ja lähtee lenkille. No niin joo, se on vähän näyttää niin. Kovassa kunnossa, niin ei muuta kuin... Niin. Ai, muuta kuin anna mennä. Ota vaan lenkkikaveriksi mukaan. Tänään matkaillaan Lapissa, napapiirillä. Ja tehdään se sporttisella fitness-tyylillä. Napapiirin Eliksiir Bootcampin ohjelmaan kuuluu fitness-treenejä talvisessa Lapin luonnossa. Lisäksi tehdään fitnessurheilijoiden kanssa monta tiukkaa kotikuntoliikettä, jotka nimenomaan kiinteyttävät ja kaventavat jokaisen omaa napapiiriä. Lämmittelylenkin vetämisestä vastaa lappilaisen nelijalkajuoksun ammattilainen Sepe Poro. Lauri lähtee pikku lenkille Sepen kanssa. Niin... Ottaa pienet lenkit tähän näin. Kyllä. No käyhän kokeile. Käydään. Mm. Mutta älä sippauta ittiästä, mun yllättävän hyvässä kunnossa. No joo, varmasti on kovemmassa kunnossa kuin minä. No niin, ja neljäksi pitää olla takaisin. Joo. Selvä. Hei. Hei. No niin. Moi moi. Hyvä matkaa. Se vanha lempiporo Sepe, niin sehän lähti mun kanssa sitten lenkkikaveriksi, kun ei nuo tytöt jaksanut lähteä. Kyllä sinä sen sippautit kuitenkin, vaikka minä jo varoitin. Niin, me käytiin vähän lenkkiä. Harvemmin. Täällä on noin kovakuntoista porukkaa, että Sepe sippaa. Kiitos Sepe. Sitten napapiirin leirin pääasiaan, joka on vatsan seutu. Käydään sisään Eliksiirin treenikotaan. Tämän kotatreenin nimi on Salla Heat, eli toisin sanoen keskivartalon muokkaustreeniä tehdään. Napapiiri laitetaan kuntoon ja meidän vieras Marttiina saa ensimmäisenä esitellä hänen suosikkiliikkeensä keskivartalon muokkaukseen. Eli nyt kun me ollaan tunturissa, niin mä oon valinnut meidän liikkeeksi lankun, missä tehdään vuorikiipeilijää, eli viedään jalkaa puolelta toiselle ja keskelle. Ihan super hyvä kokonaisvaltainen liike, missä myös sitten harjoitetaan lonkkien liikkuvuutta. Ja yleisesti lankkuliikkeet on tosi tehokkaita, mä teen niitä itse aika paljon. Ja tietysti kun paljon treenaa, niin pitää varioida myös paljon. Tää on yksi mun lempiliike. All right, eli mennään suorin käsin lankkuun. Ja keskivartalo hyvässä hallinnassa. Napa vedetään sinne selkärankaa, lähdetään oikeata jalkaa ensin viemään sisälle. Sit ulos. Sit keskelle. Sinne napapiiriin. Vasen jalka. Sisään, ulos ja napapiiri. Hyvä ja toinen jalka. Miltähän se tuntuu? Kyllähän tää siellä napapiirissä paukkuu. Joo. Eikö se ole kokonaisvaltainen? Kyllä. Ja yhdet vielä per puoli. Hyvä. Kiitos. Yes. Tuntuuko? Kyllä on napakka. Napapiirin tehotreenissä hetken kuluttua lisää lankutusta fitness-tyylillä sekä todella tehokas vatsaveto. Ja siihen perään melkoista horjumista ja kaatumista, kun stadilainen Lauri yrittää kesyttää Sallan hangilla elämänsä ensimmäiset lumikengät. Juuri tämä, eli horjuminen, tasapainoilu ja hallittu kaatuilu, on sitä, mitä Eliksiirin tammikuun terveyskumppani Suomen Luustoliitto kaikille suomalaisille tänä vuonna toivoo enemmän.
että sä saat sen vahvan luuston, niin sun pitää vähän testata niitä luuston äärirajoja, sen kestävyyttä. Monesti se luusto pelkästään vahvistuu, kun sä testaat sitä niin kuin äärimmilleen. Passiiviseksi kesytetyssä kaupunkielämässä myös ihmisen luusto voi huonommin. Lasten ja aikuisten tulisi siis vahvan luuston takia muistaa liikkua säännöllisesti ja ottaa liikunnassa välillä vähän riskiäkin. Ei ketään voi kasvattaa pumpulissa ja se on niinku luustolle ihan vihoviiminen. Se, että sun päähän laitaa kypärä ja et saa kaatua, et saa mihinkään, koko ajan pidetään käsistä kiinni. Kyllä lapset hyppii ja pomppii ja juoksee, ne kiipeilee, ne hyppää yllättävän korkealtakin. Niille tulee vastakautta hyvin, hyvin vahva luusto. Eli luustoterveyden kannalta niin lapsille ja aikuisille toivotaan oikein riahakasta uutta vuotta. Eliksiirin tammikuun terveysteema on luusto ja sen vahvistaminen. Koululaisten luustoterveelliseen liikuntaan voidaan heti ottaa mallia Nurmijärvellä, missä hauskaan ja riehakkaaseen välituntiliikuntaan kannustetaan ihan uusin keinoin. Terve, mut on kutsuttu tänne Klaukkalaan jonkinnäköiseen liikuntahaasteeseen ja te tiedätte varmaan, että minä en ole ihan semmonen kaveri, joka haasteita niin sanotusti ampuu alas. Nyt lähdetään katsoa, mistä on kysymys. Morjens, Ari. Moro. Onko tämä se ryhmä, joka luulee minut voittavansa? Tämä on juuri se ryhmä. Toi porukka vastaa sinä. Oma ruutu, sinä vastaa lapsi. Haaste vastaan otettu. Mä lähden hommi. Meillä on ollut jo vuosia ruokavälkällä puolen tunnin liikuntavälkkä, jossa sali on ollut oppilaiden käytössä. Ja nyt sitten Liikkuva koulu -hankerahalla saatiin mahdollisuus tehdä aivuoliin. Niin se on todellakin yhdistänyt oppilaita. Siellä on oppilaat ykkösestä ysiin, tytöt, pojat olleet mukana. Itselläkin on omia lapsia ja helposti huomaa, että se menee mobiilipelaamiseen. Ja helposti sitten siitä puuttuu se liikunta-aspekti. Aivoolissa on ideana se, että niin kuin liikuta omalla keholla. Kaikki perustuu liikuntaan. Mihin mä menen? Meikö mä tähän? Kyllä nyt on paljon mä okei, okay, selvä homma. Mitä tässä tehdään? Mä näen tuolla, hei. Okei, okay, tuolla on selkeästi siis kamera. Joo. Pelataanko vaikka parkouria? Okei, nyt tullaan. Eli tota meidän pitää liikkua sivuttain ja väistellään niitä esteitä. Onks tää niinku mä vastaan sä? Joo. Eli me pitää hyppää. Tämä on hyvä esimerkki juuri sellaisesta liikkumisesta, mikä vahvistaa kasvavan lapsen luustoa. Pelaajalle tulee pelissä tasapainoilua, tärähdyksiä ja horjahtelua. Luusto tarvitsee sitä tärähtelyä ihan koko elämänsä ajan ja ihan niin paljon kuin sielu sietää oikeastaan. Ja silloin kun se luusto tajuu, että tonne pitää nyt laittaa vahvistusta, niin se tukee vielä niitä oikeita kohti, että minne se tärähdys tulee. Uusi ennätys! Kouluennätys! Näin se vaan kouluelämä muuttuu ja liikunta tulee osaksi tätä pelimaailmaa. Siitä ylös! Hyvä! Hieno! Ja tänään liikunta on myös osa Lappia. Takaisin Napapiiri Bootcampille Eliksiir Fitness-kolmikon treenikotaan. Mulla on teille nyt todella kova napapiiriliike seuraavaksi. Tän nimi on porokierros. Laitetaan ensin porotaleja toho. Sitten mennään kyynärnojaa. Täältä nostaa ylös ja kierretään aina neljäsosa kierros sivulle. Käydään aina kyynärnojassa. Eli koko ajan pysyy siellä keskivartalossa pito. Ja pysytään ylhäällä, vaikka käydään kyynärnojassa aina välillä. No niin, lähdessä Marttina ekan. No aina mennä vaan, tsemppi päälle. Jes, just näin, hyvän näköistä. Niin poron saa koskee. No, kyllä se ihan hyvältä näyttää. Pidät se vaan napo pyörii siinä porotalia ympärillä, niin se on se juttu nyt. Loistava. Hyvä. Ja sit vaihto. Jes. Hyvä ja koko ajan just keskivartalossa hyvä. Jännitykset siellä. Hyvin se menee. Joo. Hyvä. Tämän fitnesshenkisen talvileirin treenikota sijaitsee Sallan kunnassa. Salla on luonnonkaunista erämaalappia parhaimmillaan Napapiirillä, itärajan tuntumassa.
Sallan ehdoton vahvuus on se erämaa, että täällä kun sä kiipeät tuonne tunturin päälle, niin sä näet 100 kilometriä ympäriinsä ja siellä ei ole yhtään kaupungin valoja. Ja sitä tilaa ja tilaa hengittää löytyy täältä. Täällä pääset niinku eroon siitä stressistä ja kaikesta kiireestä. Täällä voi oikeasti nauttia ja rentoutua ja sitten harrastaa sitä liikuntaa tuolla upeassa luonnossa. Nyt kisa tonne näköalatorniin. Kumpi on eka tuo yli? Joo, joo. Okei. Kato, mitä upea muuta tuo aurinko tuolla. Me jäädään tänne Sallatunturin huipulle vielä ihailemaan maisemia, niin käydään välillä katkolla. Katkon jälkeen Else esittelee todella tehokkaan napapiirin kavennustreenin. Ei muuta kuin vedellään. Ja nämä erikoiset pilkkityylit johtavat yllättäen tähän. Oikeasti nyt nappas. Ota. Eikä napannut. Joo, nappas. Tervetuloa takaisin Eliksiirin treenimatkalle Lappiin, napapiirin Sallaan. Mehän treenataan missä vaan ja näin Lapissa kun ollaan, niin mikä on sen parempi paikka kuin kotatreeni? Lapissa napapiiriä treenaamassa ovat Elsen lisäksi myös Marttiina Aitolehti ja Lauri Kalima. Ollaanko valmiina? Viimeinen liike on poroveto. Onhan kaikilla omat porot mukana? Kyllä. Noniin. No niin, laitetaan porot sinne ja hypätään poron kyytiin sinne. Noin nilkat kiinni sinne poroon. Mennään tähän lankkuasentoon ja aletaan vetää sitä poroa kohti napapiiriä. Sinne tiukka rutistus, pieni pito ja suoraksi. Yes. Tuleeko ne porot mukana siellä? Kyllä, tulee. Ei muuta kuin vedellään niitä poroja siellä. Tämä poronveto aivan loistava keskivartalon muokkausliike. Kyllä tässä, jos missä tulee se napapiiri tiukaksi ja keskivartalo paketti. Tosi hienosti menee. Täällä on kyllä sellainen napapiiri, että kelpaa. Hienosti täälläkin tiukkana koko keskipaketti. Mitä pidemmälle viedään tonne noi polvet ja puristetaan oikein sieltä se napapiiri tiukaksi paketiksi, niin sitä tehokkaammin se tuntuu siellä keskivartalossa. Ja sinne me halutaan sitä muokata, se upea muoto. Mahtavaa, vielä 5 menee. Vielä 1. Loistaa. Mahtavaa, yes. Hienoa Marttiina. Loistavaa, Lauri. Napapiiri kiittää. Kiitos. Hetki sitten nähtiin, miten uudenlainen kotimainen älyseinä liikuttaa lapsia koulussa. Uusi ennätys! Kouluennätys! Nyt mennään kuntoselle katsomaan, toimiiko sama myös aikuisilla. Mä laitoin kyllä treenivaatteetkin päälle. Ja hienot onkin. Mutta tärkeämpää on nyt se, että me ollaan Eliksiirissä kilpailtu keskenämme tosi paljon. Mä luulen, että sä oot johdossa. Onko? Kyllä. Mutta siksi mä toin sut tänne, koska tää on semmoinen juttu, että tätä ei ole paljon kuntosaliympäristössä nähty. Ja sä mukaan meinaat, että mä häviän. Nyt mä voitan. Ei tuu onnistu. Ootko valmis? On. Lassia vastaan Heidi on poistunut yllättävän monta kertaa kentältä voittajana. Peliseinäkonsepti, missä treenataan erilaisia pelejä ja siten, että sinä liikut koko ajan.
Eli puhutaan liikunnallisesta pelaamisesta, exigamingista. Eli yhdistetään exercising gaming, eli pelillisiä liikuntatuotteita. Tässä on pelejä useita, esimerkiksi Hyperslamilla pystytään vähän ottamaan yläkroppatreeniä. Sitten Shadowmaster, mikä on liikkuvuuspeli. Mun mielestä pikimmittä puhetta, kun Heidi halusi sen Shadowmasterin, niin otetaan toi pallopeli. Tämä seinä aivooli sopii erinomaisesti justiin tällaiseen alkulämmittelyyn sekä mun mielestä sitten se tuo ehkä määrätynlaista sellaista hauskanpitoa, että se ei ole sellaista rutiininomaista se kuntosalitreenaaminen. Kun verrataan aivooleja esimerkiksi koulussa tai kuntokeskuksessa keskenään, niin yhteinen nimittäin on niissä se, että olipa tilanne vaikka kuinka rankka, niin hymy on kasvoilla. Otetaanko vielä toinen? Otetaan. Ettei niinku jää semmonen niinku sulle huono mies. Suuri Elixir Parkour -kisa. Lassi vastaan Heidi. Hypyllä kaikki lähtee. Tiedätkö miksi? Koska siitä valitaan peli. Hävisiks mä noin paljon? Puoli minuuttia, Lassi. Puoli minuuttia. Mä hävitin sulle puoli minuuttia. Mä harvoin sulle annan krediittiä, mutta sä oikeesti, niin, sä oot tosi kova kuntoinen. Kiitti. Mut sä voitit sen jalkapallon tai sen pallojutun kuitenkin. Hyperslam voittaja, olet sinä. Sanotaanko näin, että me voitais repii koko lista, että mä olisin hävinnyt sen pallopeli. Eiköhän me lähdetä takas treenaamaan. Asia kunnossa. Sallassa napapiirin lihaskuntotreenit on hetkeksi keskeytetty ja Else on tuonut Laurin palautumaan paikalliseen poropuistoon. Nyt mä haastan sut pororeissiin mua vastaan. Ootko ready? No, kai mä oon aina ready haasteisiin. Sitä mä en itsekään koskaan kokeillut, niin pakkohan mun on haastattaa vastaan. Okei, mä oon kyllä ihan varma, missäkö mä pystyssä, mutta... Katsotaan. Mä en ainakaan hevillä luotut, koska mä luulen, että tää on mun juttu myös. Fitness-maailmanmestari Elselle Lappi on toinen koti. Hän on syntyjään lappilainen ja koulutukseltaan eräopas. Sen sijaan tälle stadissa syntyneelle fitnesskomistukselle Suomi kehä kolmosen ja asfaltin ulkopuolella ei ole entuudestaan tuttua. Lauri Kalima on niin perinjuurin stadilainen kaupunkilaismies kuin vain voi olla. Porokisa Lappi vastaan stadi on Sallassa valmis alkamaan. Ton poron perään, kun mä mennään. Kyllä tää Lauri taas valinnut meille hyvän haastekisa. Saa nähdä. Poro Racing on poroilla nopeuskilpailu, jossa niinku poro pistetään eteen ja sinne perään lähdetään suksilla kiinni. Ja kuka on nopeiten maalissa on voittaja. Vaikka kyllähän se jo tietää, että voittaja on tässä. Ollaanko siellä valmiita? Joo. Mennään. Yeah, come on! Come on! Mennään. Aika hienosti se meni, kyllä voimikkaasti. No niin. Hei, pistä paremmat. Pysyt pystyssäkin. Mä oon aika ylpeä susta. Joo. Säkällä pysyy. Katsotaan, mitä sulla menee. Nyt on mun vuoro. Yes. Vähän jänskättä, mutta hauskalta se näytti kyllä. Oli ihan todella hauskaa, oikeasti. Aika kova vauhti tossa oli. On. Noni, yes. Sukset jalkaan, poro eteen ja noni. Menoksi. Kyllä. No niin, siellä mennään. Ai, menee. Jep, sinne menee. Kiihyttää loppusuoralle. Mene. Kyllä tää oli voittosuoritus. Kyllä siinä pieni
pieni semmoinen jännitys itselläkin syntyi ja sellaista vauhtia ja kyytiä siinä poron perässä mennään, että kannattaa kokeilla. Poro Racing sui mun mielestä erittäin loistavasti multa, että mähän olin voittaja aineesta saman tien. Toi meni niin hitaasti sulta, että sä tarvit sakkokierroksen lämmittelyksi. Okei. Okay. Se lähtee näin. Niin sä tässä kiinni juokset ja vedät mua ton radan ympäri. Okei. Okay. No niin, sama juttu. Juokse! Vauhtia! No niin, mene! Elä hidastele! Hei, come on! Tulossa tässä ohjelmassa. Ylämäki talvisena fitnesstreeninä reisille ja pakaroille. Tää on kyllä tehokas. Pakarat ja pakareidet kaikki saa kunnon kyyteen. Ja kaksi kovaa vatsaliikettä kotona tehtäväksi. Ja puristus suorasti ja nosta ylös. Jumppa kaveri. Hei jumppakaveri, nyt jumpataan. Hei jumppakaveri, missä me ollaan? Kemijärvellä. Tästä lähtee meidän Kemijärven treenileiri. Kemijärvi on kaupunki pohjoisessa napapiirillä. Valmiina, lähtee nyt! Juokse. Se on monenlaisen talvisen liikunnan ja elämysten mahdollisuus. Oho. Tää näyttää kyllä hienolta. Niin. Else on nyt tuonut Laurin Sallasta parikymmentä kilometriä länteen jatkamaan stadilaismiehen Lapin koulutusta. Moi. Terve. Kiva nähdä. Saanko pitää halata? Moi. Kiva nähdä pitkä aikaa. Lauri, Junnu. Lauri. Terve. Moi. Hauska nähdä. Täällä on siistin näköistä. Täällä on nyt makea keli. Täällä on niin hieno keli, että kalan syönti nyt vaan ei ole ihan sitä, mitä odottaisi, mutta pääsihän tuolla alkuun. No niin. Onhan, kato, kolme on siinä, että jos tohon Lauri pystyt, niin ei meillä ole mitään hätää tänä iltana. Okei. Okay. 10 reikää veivaa oikealla. Kyllä tää ihan treenistä käy tää homma. Ootsä Lauri muuten ennen ollut pilkillä? En oo ikinä ollut. Oikeesti? Et ikinä ollut pilkillä? No nyt on aika. Mitäs nyt te tehdään? Se on jo tossa. Niin... Joo, ei auta. Anna mennä. Anna mennä. Ei se oo mihinkään. Ei oo läpi. Kyllä sä tiedät, kun se läpi menee. No, tässä on aika paksu jää kyllä. Ei tää helppoa hommaa. Mitäs mä nyt käyn tähän polville? Jatka. Joo. Ellet sä halua sitten pyllistellä, niin ei muut kuin polville. Vapaa tyyli, ei siellä muuta kuin kaira. Tää kovaa hommaa kyllä. Jeesahti tänne vähän. Etelämiestä hädässä. Kyllähän se kun pistää etelän miehen pilkkimään ensimmäistä kertaa, niin ei se ole ensimmäinen eikä toinen, ehkä taisi olisiko kolmas vai neljäs kairaus, kun varsinaisesti onnistuisi. Ei tää kyllä mulla vieläkään oikein suju, mutta... Ei se mitään, tossa on tilaa tehdä reikiä lisää. Tässä harjoitellaan. Nyt, joo. Kato. No nyt alkaa lähteä. No niin. Kyllä tässä oppii. No niin. Eikö se ole nyt ihan ok? Noin se menee. Viimeis kalareissulla niin meikäläinen nappas kyllä pitemmän kooreen sillä. No niin taisi olla, joo, se on kyllä ihan totta. Siinä usein käy juuri niin. Jostain kumman syystä naisilla on, niin kun, en mä tiedä, onko se tää liike. Niin. Tai mikä se on. Tai sit vaan tää on joku juttu, että äijii pannaan halvalla. Intouduttiin siinä ihan kisaamaankin. Katsotaan, miten mun housut oikeesti.
Kaikenlaisia tyylejä on nähnyt, mutta tota... Niin, tossa on kans yksi tyyli. Mulla on tää perinteinen armeijan malli. Niin, niin. Keksittiin Elsin kanssa vähän jumppaamista myös samalla. Kalasta meille nyt sen kala. Okei. Okay. Sehän nähdään. Tässä on oikeesti hyvä joukailla samalla. Lauri, punnetta itsensä kuntoon ja mun keho kiittää. Vielä muutama! Oikeesti nyt nappas. Ota. Eikä napannu. Joo, nappas. Oota, ei napannu. Nappas. Oota. Nyki. Oikeesti. Vedä. No, kato, me kerran. Kato. Eikä. Ei, kattokaa. Kato, ei vitsi. Kala. Näinkö se mene? Enhän mä nyt sille pilkkikisassa pärjää, niin en mä tainnut saada sieltä mitään. Onhan tää nyt noloa. Aina minä hävitä kisa. Mähän sanoin alussa, että daamitsen vie. Ihan mahtavaa, yes. Ja kun saalista näyttää tulevan, on aika siirtyä Eliksiirin kalakeittiöön. Myös päivän terveysteema tykkää siitä. Kalaruoka nimittäin vahvistaa sekä lapsen että aikuisen luustoa kalan sisältämän runsaan proteiinin ja D-vitamiinin takia. Kalaa meidän pitäisi muutenkin syödä enemmän. Meidän pitäisi välttää sitä punaista lihaa ja kalaa meidän pitäisi syödä enemmän. Ja kala on erittäin hyvä D-vitamiinin lähde. Eli siellä kanssa monipuolisesti, kun käyttää eri kalalajeja, niin niitä voi hyvin turvallisesti ja terveellisesti syödä, vaikka joka päivä. Mä tuun valmistamaan tänään ihanaa lämmittävää kirjolohikasviskarja. Pääraaka-aineena mä käytän kotimaista Suomessa kasvatettua kirjolohta, jossa on runsaasti omega-3 rasvahappoja, D-vitamiinia ja proteiinia. Kaadetaan ensin tänne kattilan pohjalle öljyä. Mulla on täällä morttelissa nyt korianterin siemeniä, jotka mä ensin jauhan hienoksi. Sitten mä lisään sinne vielä muita mausteita. Mulla on täällä myös kurkumaa, juustokuminaa ja sinapin siemeniä. Eli ihana intialainen makumaailma. Näin vältetään polttamasta mausteita. Eli niin kauan pyöritellään, että alkaa tulla vähän tuoksua, mutta ei polteta niitä mausteita. Sitten lisätään joukkoon tuoretta inkivääriä ja pilkottua valkosipulia. Mä valmistan tämän karrin nyt tämmöiseen emalikattilaan. Tämä emalikattila on siitä kiva, että tämä käy kaikille liesityypeille. Täällä pystyy myös ruskistamaan. Ja tämän voi pestä asteenpesukoneessa. Seuraavaksi lisättäisiin sinne lientä. Mulla on täällä paserattua tomaattia ja vettä. Ja tässä on kuutioitua pataattia. Sitten laitetaan kansi päälle, annetaan hautua 10 minuuttia ja jatketaan sen jälkeen valmistusta. Täällä on nyt pataatit ehtinyt hautua noin 10 minuuttia. Lisätään loput raaka-aineet, eli pilkottu kukkakaali ja sitten suomalainen kirjolohi. Kalahan kannattaa kypsentää sitten miedolla lämmöllä eikä juuri sekoitella enää tässä vaiheessa, niin ne kalapalat pysyy sitten kokonaisina siellä. Lisätään vielä pehmentämään makuja tänne kookosmaitoon. Aletaan sitten kokoamaan annosta. Laitetaan tänne ensin tänne kulhon pohjalle kaurariisiä. Kaurariisiä on erinomainen vaihtoehto esimerkiksi riisille, siinä on enemmän kuituja. Ja sitten täältä ihanaa kirjolohikasviskarria. Ja vielä maun mukaan voi sitten laittaa tuoretta chiliä ja basilikaa. Tässä on ihana kirjolohikasviskarri suomalaisesta kirjolohesta. Saat runsaasti omega-3 rasvahappoja ja D-vitamiineja. Erittäin ravitseva, ihanan helppo arkiruoka. Lapsen ja aikuisen luustoa voimistavasta kalaruuasta mennään nyt takaisin luustoa vahvistavaan lappilaiseen ulkoliikuntaan. Fitnessurheilijat ovat tunnettuja hurjista ylämäkitreeneistään, joilla jalkojen lihaksia ja pepun muotoa muokataan. Ja totta kai myös luusto vahvistuu treenistä, missä on juoksua, loikkia ja tasapainoilua kaltevalla alustalla. Lauri Kaliman seurana Suomutunturin ylämäkilenkillä on alppihiihtäjä Merle Soppela. Hei, mimmit on tuolla laskemassa. Me tultiin treenaamaan tänne näin mäkeen. Me ollaan nyt ilman suksia ja ilman monoja. Niin tuntuu niin kuin jotain puuttuisi. Niin, aivan. Me vedetään vähän mäkitreeniä, koska
se on yllättävän kova treeni. Ja oikeastaan sit kun välillä käännyt katsoa maisemia, niin et sä edes tajua treenaavasi. Että sit sä vaan nautit luonnosta ja ulkoilet. Eli ei muuta kuin tämmöstä vaan. Ei tästä tuntuu oikeesti, mulla tuntuu keskivartalasti hyvin. Joo, siis se on yllättävän tehokas treeni siihen nähden, että sulla ei ole mitään muita välineitä kuin sauvat. Niinpä. Tuolla kun ammattilaisen kanssa pääsee treenaamaan, niin onhan se ihan huikeeta. Mäkin kun tykkään kaikkea tehdä täysillä, niin sitten tuntuu, että pääsee eteenpäin ja vähän niin kehittyy, niin saa siitä hommasta ihan eri tavalla irti. No niin, aika hyvin tuntuu pakaroissa ja koko kropassa täällä. Jep, kyllä tossa lämmin tulee. Jes, todellakin. Hei, tehdään jotain variaatiot vähän tähän näin. Mitä sä itse yleensä teet, jos sä teet tämmöstä? Niin? No yleensä jos on pidempi mäki, niin sit vedän ehkä vähän vetoja. Jotkut osat vähän kovempaa, voi juostakin. Joo. Tai sit vaan kävellä kovempaa. Aivan. Tai sit voi tehdä myös jotain askelkyykkyä sinne väliin. Oikeastaan ihan mitä vaan. No spurtit kuulosti oikeesti hauskalle. Mä haluan ainakin lähteä tää testaamaan. Joo. Haaste tonne noin kumpi eka tuolla ylä. Okei. Okay, noniin. Tää hyvä. Okei. Okay. Okei, okay, lähtee mennä. Kun sä lähet, niin mä lähden perään. Noniin. Yes. Okay. No mun mielestä oli myös siisti nähdä, että kuinka tuota rinnettä voi hyödyntää muutenkin kuin pelkästään laskettelemiseen. Esimerkiksi jonkun hyvän kaverin kanssa lähtee vähän kävelemään tuonne mäkeen ja fiilistellä maisemia ja sitten vetää muutamia spurtteja askelkyykkyä sinne väliin. Se on ihan loistava treeni. Tää on kyllä tehokas. Pakarat ja pakareidet kaikki saa kunnon kyykkyä. Hei, mitä olisi loppuun vielä pikkuspurtti tuonne huipulle? Todellakin. Kisa, no. Mä sanon. Noniin. Okay. Yes. Me jatketaan täällä vielä vähän treenaamista. Nähdään, lähdetään. Yes. Noniin. Okei. Okay. Aa, mun sauva jäi. Hetken kuluttua viimeiset rutistukset vatsalihaksille. Ja muistakaa hengittää. Sekä kootut kommellukset stadilaismiehen Lapin koulutuksesta. No niin, onneksi meillä on. Täältä tulevat rinta rinnan talvisessa metsässä Lappi ja Stadi. Else Lautala on fitnessin maailmanmestari. Hän on syntynyt Rovaniemellä. Myös helsinkiläinen Lauri Kalima tavoittelee fitnessurheilussa maailman terävintä kärkeä. Napapiirin leirillä lihasten kehittämiseen ja sykkeen nostamiseen käytetään kaikki lumen tuomat mahdollisuudet. Laurin kanssa pistettiin lumikengät jalkaan ja ajateltiin ottaa semmoinen pieni kiva sykelenkkeily siellä metsän keskellä. Ja hyvinhän se lähti menemään. Huhhuh, kyllä siellä syke nousee. No kyllä, mullakin näyttää 160 toi sykemittari. Noitte spurttien jälkeen, niin saa ihan hyvin sykkeen nousemaan. Me tosiaan lähdettiin Elsen kanssa vähän lumikenkäilemään ja treenailemaan, niin tämä lumikenkäily talvella on tosi hyvä treenimuoto. Näkee samalla vähän näitä Sallan maisemia. Eiköhän lähetä jatkaa. Todellakin. Mä saan tänne. Joo. Mun mielestä oli todella siistiä päästä lumikengillä sinne luontoon treenaamaan ja vetää niinku ihan sata lasissa. Lumi lentää ja saat kunnon treenin siinä aikaiseksi. Täytyy tätä sanoa, että taas tulee se. Kyllä lumikenkään on mukavaa puuhaa.
Kyllä siinä on haaste. Mites tota noin? Voisi saada mulle jotain vinkkejä, kun ei oikein näytä sujuvan mulla. Tätä pysy pystyssä. Lauri ei kyllä pysy millään pystyssä, että kyllä sille pitäisi toi, varmaan toi keskivartalo ja napapiiri laittaa kunnolla kuntoon, että se tasapaino pysyisi hallussa. Siellä se oli koko ajan lumikinoksessa milloin mitenkin päin. Tää lumikenkäily, tää onkin todella hauskaa. Niin, tuolla umpihangessa kun menee, niin siinä on ihan haasteita kyllä. Ja joutuu vähän jalkakin nostamaan, että pääsee eteenpäin. Kyllä. Mut jatketaan eteenpäin. Otetaanko tonne suuntaan? Tota vaan. Tonne lähdetään. Joo. Napapiirin leirillä erityistä huomiota saavat vatsalihakset. Tässä vielä muutama erinomainen kotitreeniliike jokaisen omaa napapiiriä vahvistamaan ja kaventamaan. Elixir ja napapiiri bootcamp on käynnissä ja totta kai kukapa meistä ei haluaisi, että tämä keskivartalo olisi timmi ja tiukka ja semmoinen ihana paketti, jotta sitä voisi sitten kesällä näytellä sitä napaa ihanasti tuolla rannalla. Ihan alkuun istahdetaan tähän penkin reunalle. Laitetaan jalat suoraksi tänne eteenpäin, nostaa hieman irti lattiasta. Koukistetaan ne tuonne, rutistetaan oikein vatsalihakset tiukaksi. Suoristetaan, nostetaan suorana ylös niin korkealle kuin menee. Ja sitten saksataan vielä tuonne aivan alas asti, jonkin jälkeen. Koukistus, rutistus sinne vatsalihakset, suoristus ja vielä suoran nosto ylös ja saksaukset alas. Eiköhän laita tekemään. Ja nosta ylös. Ja mitä enemmän teillä on se selkä suorana siellä treeni aikana, niin sitä enemmän se tuntuu siellä vatsalihassa. Ja muistakaa hengittää. Tämä oli siis TV-linkkari aivan loistava vatsalihasyhdistelmä, jonka voi treenata siellä kotioloissa tai missä vaan hotellissa matkan päällä onkin mukana. Aina löytyy tuoleja, missä treenata ja saa se meidän rakastama napa-alue kuntoon. Laurin suosikki napapiirin kaventamiseen ja sixpackin rakentamiseen kotiliikkeenä tulee tässä. Tämä seuraava liike on variaatio istumaan nousuliikkeestä. Mä en itse tykkää ihan hirveästi perinteisestä istumaannousuliikkeestä, mutta tämmöisellä pienillä muunnoksilla siitä saadaan ihan hyvin toimiva liike. Ja tällä oikeasti saat sen keskivartalon takas timmiin kuntoon. Lähdetään tekemään perusistumaannousuasennosta niin, että nojataan toiseen käteen ja kurkotetaan toisella kädellä mahdollisimman pitkälle, jolloin saadaan hyvä kierto ja hyvä rutistus tänne vatsalihaksi. Samalla pystyt tällä toisella kädellä jännittämään jopa selkälihaksista hyvän rutistuksen. Elikkä nojataan toiseen käteen, kierretään ja kurkotetaan mahdollisimman pitkään. Lähdetään tekemään. Näin saatiin simppelistä liikkeestä pienillä muutoksilla paljon tehokkaampi ja tämä on myös selälle paljon ystävällisempi. Ei muuta kuin testaamaan himassa. Laurin koulutuksessa helsinkiläisestä kaupunkilaispojasta lappilaiseksi erämieheksi on vielä yksi tehtävä jäljellä. Me lähdettiin Helsingin kanssa kelkalla sitten tunturihuipulle ja se oli todella makeat maisemat ja just kaikki se lumi siellä puissa ja tosiaan se semmoinen koskematon luonto. Niin nyt se jäit sinne lumihankeen varmaan. Minkä kuopan sä Lauri oot sinne itsellesi kaivannut? No hei, tässä oli vähän syvempää, niin tää hankeeni. Niin siihen se kelkka jävähti. Huomasi, että se alkoi vähän innostumaan siitä kelkkailusta ja sillä lähti totta kai vähän sitten
moottorikelkkamatsa niin sanotusti käsistä ja sieltä se löysi itsensä. Kuopaa oot kaivannut itselleni, no kaiva nyt itsesi ulos sieltä jotenkin sitten. No joo. Jaa, sehän taas ole. Jaa. Kyllä. Kumpi tämä saa ajan? Tää on nää etelän miehet. No niin, niin. Tietenkin. No ei meillä muuta, nostetaan ylös tämä tässä. Onneksi Lapin sankari Upi tuli jälleen kerran pelastamaan meidän etelän poja. Kelkkaa ylös. No niin, onneksi me ollaan. Nouse ensin ite ylös. Niin, Lauri, sulta ite nousta ylös. Kato, kun syvää tossa. Sieltä kuopasta. Ei siitä pysty nosta. Siitä kiinni ja vaan. No niin, ja tää on sitä treeniä aitoimmillaan. No, niin. Täällä Lapissa treenailla, jos ei muuta, niin nostellaan kelkkoja. Helpon näköisesti se lähti. Lähtiä se sieltä. No niin. Tästä lähtien niin pysyt tällä reitillä, äläkkä lähet tuonne ummeen. Joo, kiitos. Kiitos avusta. Siellä tulee vain niitä kuoppia. No niin. Kiitos avusta. Hyvä tietää. Hyvä vaan. Me nähdään taas. Mutta nähdään. Toivottavasti aina näissä merkissä. Kyllä. Kyllä, mehän aina halataan. Kyllä, kiva. Nähdään taas. Näin, tästä voi taas meidän retket täällä Sallatunturissa jatkua. Näin. Koetaan pysyä reitillä. Yhteistyössä Suomen Luustoliitto. Kotimaisen kalan mestari on Kalaneuvos. Elixir suosittelee Salla. Yhteistyössä Eden Red, liikuntaetujen mestari.